Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtäjohre. Tässä jaksossa menemme kuuntelemaan taivasta tai jotakin muuta. Tämänkertainen tuote on tässä. Jotkut saattoivat jo arvata, mistä on kyse. Eli nyt on pelikuulokkeet. Eli taas ihan perus muovipussi, muovipussissa ei sen enempää mitään pakattu hyvään kerrokseen taas tätä pehmuketta. Kuulokkeiden hintahan on 4,81 € posteineen, mutta nytten tässä kun kävin katsomassa, niin myyjä ei enää myy näitä kuulokkeita. Eli linkissä, siis kuvauksessa on nyt linkki sitten toisen myyjän vastaavaan tuotteeseen. Nyt on paha sanoa silleen, että onko, mä yritän etsiä kunnollisen myyjän siihen, mutta paha sanoa nyt sitten oikeasti, että onko kunnollinen. Että tämmöinen huomautus, jos aiotte itse siis tämmöiset ostaa. Eli siis punainen peliheadsetti, surround hifi stereo äänellä ja sitten kuulokeliitännällä ja uspilla, ja näissähän on LED-valot. Et siis niinku, nyt pitäisi olla kyllä niinku huipputuotteet kyseessä, en minä tiedä. Mikä hemmetti tämä on? No joo. Aika hauska, siinä on niinku kaksi muovipussia, toinen oli minikrip ja toinen oli ihan tavallinen. Niitä ei tarvita, otetaanpa tääkin pehmusta pois. Ensi tuntuma, ui, hetkinen. Nyt kuulkaas taas, tää on jännä, miten mä vieläkin yllätyn. Tää on ihan varmasti siis nyt mä veikkaan, että kopio jostakin aidosta tuotteesta, mutta tää on hyvä, jämäkkä, tää on kumia, tää on pehmeitä kumia, mutta niinku, ja nääkin tuntumat tässä, ne on tosi hyvät kyllä, että. Ja säädettävät sangat, tää mikrofoni kyllä nyt on ihan ihmeellinen. No, sitten vielä löytyy siis tämä itse johtonivaska. Ja täältähän löytyy nyt sitten siis miten tämä on? You say what? Eli niin siis, eli tässä on mikrofoni. Sitten on toi itse kuulokkeiden ääni. Ja sitten on Samperin hyvä kysymys. Olisiko silleen, että jos mä kytken tämän uspilla, niin tää toimii suoraan? Vai voiko olla silleen, että se ottaa uspista virran ledivaloihin? Voi olla. Älkää hätäilkö, tullaan testaamaan tätä myös pimeässä, mutta tässä näette hyvin heijastuksen meikäläisestä. Hello! Ja punaiset kankaat tuolla. Tää on tosiaan hyvän tuntunen tää kuppiosa. Mikrofoni on tosiaan siis, tää on tämmönen siis vaan, testataan kyllä. Ja sit tosiaan johtonivaska tässä. Ja tosiaan näinhän se oli, eli kun uspin kytkee kiinni, niin kuulokkeisiin syttyy LED-valot. Ja nyt täytyy sanoa, on hienon näköiset. Siis nämä on uskomatonta, miten mä vieläkin yllätyn tästä, kuinka hieno tämä on. Et siis. Ja nyt on siis vedetty pimennysverhot eteen, suljettu ovi ja pistetty työpöydän. Mulla on hyvin tumma toi taustakuva työpöydällä, eli sieltäkään ei tule nyt valoa, eli tämä pitäisi olla mahdollisimman hienon näköinen. Ja niinhän tämä onkin, että missään muualla tosiaan ei ole valoa kuin vaan tässä siis kuulokkeissa ja mikrofonissa. Mutta siis wautsi vau, että jos. Itsehän en käy missään laneilla tai mitään vastaavaa, mutta esimerkiksi laneilla näähän on ihan varmat huomion keskipistekuulokkeet, jos tällaiset hommaat. Oh damn! No sitten eli kuulokkeitahan mä nyt en oikeasti, tää on taas tää. Mä en voi testata teille tai antaa teille siis esimerkkiä. Mutta mä kokeilen, vaihdetaan nyt käyttöön nämä ja seuraavat puheet tuleekin sitten tästä. Näin, ja siis helkkarin hyvältä näyttää mun mielestä mun päässä. Ainut mikä tässä nyt on, niin tää mikrofoni tosiaan painaa mun poskea. Eli nyt mitä te kuulette, niin te kuulette kaiken suoraan tämän mikrofonin kautta. Ja eikös ookin yllättävän hyvä äänenlaatu. Et 16-bittistä 48-hertsistä kilohertsistä ääntä tulee. Tämä tässä on äänen kohinan vaimennukset ynnä muut.
mitä voi käyttää Windowsissa suoraan. Mutta tämä nyt on huono. Tämän siis, mä huomaan se, että mä voin taivuttaa tätä siis pois. Mutta sitten se vaan pikkuhiljaa painautuu takaisin. Todennäköisesti ollaan lämpimällä, pitäisi tota mikrofonia käsitellä tästä keskeltä, että sen saisi tosiaan taipumaan koko ajan pois. Koska nyt se painaa mun poskea ja kuten ehkä kuulettekin, se vähän rahisee siinä meikäläisen partakarvaa vasten. Jos oot siloposkinen, niin sulle ei ole tätä ongelmaa. Sitten kupit peittää. Nämä on tämmöiset umpinaiset, eli tämä kaikuu tämä mun puhe niin kuin periaatteessa päässä. Tämä on niin kuin, tosi paljon blokkaa niin kuin ulkomaailman ääneen, eli siis sulkevat nämä kupit. Mä kuitenkin kuulen, mitä ympäristössä on. Mä kuulen koneen kevyen huminan, että nämä ei ole niin kuin ääntä näin kauheasti. No siis ääntä nämä suodattaa jonkin verran, mutta ei siis tosi paljon. Ja tällä hetkellä laitoi tuosta sen EAO-biisin, eli Million Voices siis soimaan. Ja siis niin kun hitsi on basso hyvä. Mä nyt joudun pitää tätä mikrofonia tässä, koska oikeasti hankaa mä sen partakarva. Karvaa, mulla on yksi karva, karvoja. Niin on, siis basso on aivan uskomaton. Siis että siis ääni on vähän tämmönen epäselkeä. Niin kuin siis silleen, että pitää kokeilla tämän tosta puhetta. Ei, puhe on selkeä. Eli nyt pistin oman videoni pyörimään, kun tämän omaa puhettani tässä, niin on selkeä puhe meikäläiselle. Että hassua. Koska siis tuossa biisissä, niin se kuitenkin oli aistittavissa semmonen epäselkeys äänessä. Pistetään se joku toinen. Mika Fajan BMW. Joo, basso on hyvä, ääni on yhä epäselkeä. Tai siis ei, epäselkeä on nyt väärä sana. Eli äänen erottaa, täysin selvä on mitä sanoo, mutta se ei ole kirkas. Se on vähän kumea. Et vähän niin kuin nytkin, kun mä puhun tähän näin, niin mä kuulen omaan äänen, niin tää on vähän tämmönen kumea. Että ei ole silleen hyvä, mutta siis god damn it toi basso. Se on varmasti just tämän kuminan takia, niin se korostaa tuon bassoa. Että hemmetti soiko. Et joo, siis niinku nyt alkaa ärsyttää tietenkin jo pitää tätä mikrofonia tässä, että antaa sen valahtaa tuohon noin. Mut niinku, siis damn on. Kyllä mä sanon, siis on ehdottomasti 5 euron headsetiksi aivan uskomaton äänenlaatu. Varsinkin tämä mikrofoni on kuulostaa hyvältä. Tässä ei ole mitään, mä en tule käyttämään mitään äänenparannuksia, kun kuulette tämän mikrofonin ääntä. Tämä on täysin sitä, mitä kone tuottaa. Ei ole mitkään Windowsinkaan niin kohinan vaimennukset eikä mitkään tämmöiset päälle, vaikka tähän voikin ne laittaa päälle. Niin ihan siis uskomaton. Loppuyhteenveto tehdään nyt tosiaan silleen, että ei ole nämä käytössä mun päässä ja valot on käytössä. Eli kyllä mä uskon, että siis tämän saa suoristettua niin kuin näin, jolla se toimii. Sitten jos se hankaa mun partakarvoja, niin sitten te kuulitte sen rahinan. Se johtuu vaan siis, että se ottaa kontaktia mun partaan, ei siinä muuta. Mutta sen jollakin, niin kuin, just mä veikkaan, että siis kuumalla vaan painaa tämän näin, ja sit, tai jättää sen puristuksia tähän asentoon, niin sehän muotoutuu kyllä. Tämä on ihan siis mun otkeita kumia vaan. Ja tosiaan, niin tässähän on oma äänen vai voimakkuuden slideri, tämä rulla, joka löytyy täältä, sitä voi säätää. Eli se on niinku vaan siis, että mitä sä kuulet äänen voimakkuuteen vaikuttaa, se ei mikrofoni äänen voimakkuuteen. Ja tosiaan siis ääni on hyvä basso, puhe on selkeä, mutta niinku se ei ole, niinku ääni ei ole kristallin kirkas. Vähän semmoinen kumisevahan se on. Se on ainut niin kuin miinus, eli älkää odottako nyt mitään Sennheiseria tai mitään muutakaan niin kuin super kirkasta, laadukasta ääntä, mutta te voitte odottaa tosi hyvää 5 euron hintaista headsettiä. Et niin kuin, vallan hyvin voisin kuvitella itselleni, että jos mulla nyt pitäisi lähteä jonnekin ja ottaa jotkut kuulokkeet mukaan, niin mä nappaisin nää. Et
en jaksaisi lähteä kaivaan tätä Sennheiserin piuhasotkua tuolta koneen takaa esiin, vaan mä ottaisin nämä, koska se kumina, niin se on siinä, mutta sitä voi, niin kuin, se ei ole niin haittaava tekijä. Varsinkin jos tykkää musiikkia kuunnella, niin ei mitään väliä, sä saat loistavat bassot siitä. Ja mikrofoni on hyvä, eli voi vaikka Skype-puhelua hoitaa tai jotakin. Pitkä piuha, niin, ja tähän siis tämmöinen punottu piuha taas, tosi hyvä. Niin. Ja hyvät on säädöt, niissä ei ole mitään. Et niinku tosi vaikea kuulkaas keksiä mitään pahaa sanottavaa muuta kuin tämä mikrofonin tyhmyys. Mutta se on ihan varmasti korjattavissa se. Eli alle 5 euron tuotteeksi uskomattoman hyvä on kyllä. Kunhan vaan muistatte sen, että kristallin kirkasta ääntä ei ole, mutta aivan paljon parempaa kuin mikään puhelimen ääni tai se meidän ekan tuotantokauden, hei tässähän se onkin, tämä, paljon parempi kuin tämä. Niin ihan, et toki sitten se niinku Bluetooth headset, mikä oli jo tällä kaudella tuossa tokana jaksona muistaakseni, niin siinä on selkeämpi ääni, mutta heikompi basso. Tämä on tämmöistä saivarattelua, että ette vois, mä en voi antaa teille mistään niinku esimerkkiä, millainen se ääni on. Et sen mä sanon, että puheen saa täysin selvää, toistan itseään tässä koko ajan, mutta muuten se on vähän semmoinen kumiseva. Ja sitten just se, kun sä pidät näitä päällä, jos sä tykkäät siitä, että tämä niinku periaatteessa sulkee sut ja sehän tulee semmoinen niinku kumiseva ympäristö sulle, kun sä puhut itelles. What? Eli siis kun nämä on sun päässä, niin sä kuulet sun oman puheesta niinku selkeämmin, kun se kumisee siinä. Mutta se on ihan vaan näiden kuppien syy. Ai niin, ja molemmissa puolissa on ällät. Et silleen, niin kuin toisessa pitäisi lukea kyllä R, niin kuin raitti, mutta eipä sillä mitään väliä. Vasemmalle tulee tämä, missä on mikrofoni. Jes, tämmönen video tällä kertaa yllätti mut ihan täysin, miten hyvä nämä voi olla. Kiitoksia kaikille, kun katsoitte, ja ensi viikolla nähdään. Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtäjohdon ja tervetuloa halpaa tavaraa Kiinasta kauden 4. jaksoon. 4. Mitä? 4. Minun nimeni on Siirtäjohdon ja tervetuloa. Eli tämänkertainen tuotehan on tosiaan tässä. Ja nytten... Hup. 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 Hup.